Moikka, mä oon Cheyenne ja kiva kun tulit katsomaan mun videota. Jos mä en ole sulle entuudestaan tuttu, niin käy ihmeessä tsiikaamassa noin mun aikaisemmat videot ja tosta alapuolelta löytyy myöskin liutolinkkejä mun muihin somekanaviin, jossa mua pääsee sitten seurailemaan aktiivisemmin. Ja kun miettin tätä mun tubea, niin haluan ehdottomasti tehdä tänne enemmän myöskin vlogeja. Elikkä ihan vaan kertoa täällä niinku kuulumisia ja ajatuksia ja mietteitä, ja tää tulee nyt olemaan yksi semmosista, ja puhutaan muun muassa yhteenmuutosta ja mun kouluun pääsemisestä. Kuvasin tässä aikaisemmin myös videon, miten mä hoidan mun hiuksiani ja kuinka mä teen mun laineet hiuksiini tämän kuvan mukaisesti. Julkaisen videon tulevana perjantaina, joten muista ottaa mun tube-kanava myöskin tilaukseen, niin et missaa sitä videota sitten, mutta tosiaan semmonenkin video on tulossa. Tosiaan viime perjantaina vietettiin tupareita täällä meillä ja no, mitähän ne tuparit meinaa? Me muutettiin tosiaan Jolin kanssa yhteen, tai no virallisesti vasta elokuussa. Seiska kävi haastattelemassa meitä viime torstaina tähän liittyen, joten tällainen parisuhdehaastattelu löytyy sitten tulevasta Seiskasta, joka sitten ilmestyy tossa varmaan torstaina vai keskiviikkona se on. Joten jos kiinnostaa kuulla vähän meidän ajatuksia tosta yhteenmuutosta, niin ne löytyy sitten tosta lehdestä sitten pikimmiten. Ja edellisessä videossa vähän avauduin noista mun läheisriippuvuudestani ja siitä, miten on huomannut sen, ja haluan vaan kiittää, että on saanut niin paljon positiivista palautetta siitä videosta. Ja itse asiassa huomasin tuossa tupareissa, että kun puhuin siinä videolla, että ei mun elämässä ollut mitään hirveän pitkäaikaista, niin oli ihana huomata, että mulla on oikeasti ihmisiä mun ympärillä, jotka oikeasti rakastaa mua sellaisena kuin mä olen. Ja tajusin, että on mulla yksi ystävä, joka on pysynyt mun rinnalla monet vuodet. Vaikkakin on ollut vuorisorataista, mutta on aina pysynyt mun rinnalla. Et uskon, että tullaan olemaan aina ystäviä ja pystyn luottamaan siihen myöskin. Ja tavallaan kun on käynyt läpi noita tunnelukkoja ja miettinyt sitten niin noita asioita elämässä, niin pitää oppia näkemään ja kuuntelemaan. Ne on ne oikeat sanat. Oppii näkemään ja kuuntelemaan. Saattaa kuulla, mutta ei kuule, ja saattaa nähdä, mutta ei oikeasti näe. En tiedä, saatteko kiinni tuosta mun ajatuksesta, mutta tosiaan niin kun, ei ne asiat ole välttämättä niin pahasti kuin yleensä saattaa päässään kuvitella. Et pitää vaan oppia pysähtyä ja arvostamaan tätä hetkeä ja niitä asioita sun elämässä, ja sillä tavalla säkin pystyt tavallaan nauttimaan ja rentoutumaan hetkessä, eikä tunnukaan asiat niin pahalta kuin ne saattaa sun omassa päässä tuntua. Ja ihan varmasti tuun avautumaan enemmänkin näissä mun ajatuksissa täällä mun tuben puolella, ja varsinkin tuolla blogissa, jossa mun on ehkä helpompi kirjoittaa sitten vähän enemmän kuin tässä niin kuin pälätellä niin kuin kameralle yksinään himassa. Ja tosiaan mä pääsin kouluun, juhlittiin myöskin viime perjantaina sitä kouluun pääsemisestä, ja tosiaan mä aloitan Haakaheliassa syksyllä monimuodo-opiskeluiden parissa liiketaloudessa, joten musta tulee tradenomi. Ja jännittää tosi paljon toi koulun alkaminen ja millaiseksi toi arki muuttuu. Mä tiesin kyllä, että mä pääsen kouluun, mä olin sen verran lukenut ja mä tiesin, että mä oon matikassa hyvä, että ei noi pääsykokeet voi mennä niin kuin mun osalta ainakaan huonosti. Ja saa nähdä, mitä toi syksy tuo tullessaan, että tuun olemaan opiskelija ja sitten varmasti myöskin tuun vaan tekee ihan hitokseen töitä. Mutta joo, halusin tulla tosiaan tänne tuben puolelle kertomaan tämmöiset pikaset kuulumiset tässä, mitä sitten viime videoon on tapahtunut. Ja ootan tosi innoissani, mitä tuosta Seiskan haastattelusta tuli. Mulla oli ihan älyttömän kivaa toimittajan kanssa. Toi Eetu on aivan
aivan sairaan hyvä toimittaja, jonka kanssa on tehnyt yhteistyötä nyt mun viimeisten juttujen kanssa. Ja tuu varmaan ehkä avautuu jollain videolla enemmänkin tästä mun ja Seiskan suhteessa, mutta se mitä mun pitää tai haluan sanoa tässä näin on se, että Seiskan motto on parasta viihdettä, niin toivon myöskin, että ihmiset ajattelis enemmänkin niin, että se on oikeasti aika lailla vaan viihdettä, että sitä ei kannata ottaa liian tosissaan ja pitää muistaa olla myöskin hieman mediakriittinen eikä juurikaan ottaa niitä juttuja liian tosissaan ja kirjaimellisesti, että sitä se medialukutaito on. Ja itse asiassa me tehtiin ihan sairaan hauska semmonen video myöskin ton Seiskan kanssa. Saattaa olla tälle uudelle sukupolvelle ei niin tuttu tää tuttu juttu. Ohjelma, joka oli 90-luvulla äärimmäisen suosittu parisuhde-tv-sarja. Ja tästä tulee klippi sitten Seiskan nettiin myöskin. Esimerkiksi meiltä kysyttiin siis kysymyksiä. Toinen meistä oli tuossa ulkopuolella, ei kuullut mitä vastaukset oli. Ja sitten samat kysymykset kysyttiin toisaalta. Esimerkiksi, että mikä on paras osa Jolin mielestä sinussa, tai mitä siellä nyt oli, kumpi teistä suuttuu herkemmin. Tän tyyppisiä juttuja. Ja sitten se oli hauska nähdä, että suurin osa meidän vastaukset oli sama, että siinä pystyy testaamaan sen, että miten hyvin tuntee sen toisen ihmisen, joten oon kyllä siis tosi iloinen siitä, mihin tää mun tavallaan lööppijulkisuus on mennyt, että siitä on tullut näinkin positiivista ja on tällainen positiivinen kupla nyt mun ympärillä ja uskon, että siitä tuli tosi hyvä juttu. Muistakaa käydä ostamassa sitten lehtiä lukemassa juttuja. Tällä hetkellä mulla täällä YouTubessa on huikeat yli 11 000 tilaajaa. On äärimmäisen kiitollinen kaikista, jotka mua jaksaa seurata ja tilata mun kanavia ja laittaa mulle viestiä. Et mulla on tapana kyllä vastata kaikkiin viesteihin takaisin. Ja mä oon tosi avoin myöskin kaiken maailman videoehdotuksille, että jos sulla on joku mielessä, minkälaisen videon sä haluaisit nähdä just multa, niin kommentoi ihmeessä tohon alapuolelle tai laita snappia mulle, niin katsotaan, että mitä tehdään asialle. Mutta niin kuin edellisellä videolla sanoin, niin yritän keskittyä enemmän mun asioihin ja mun someen ja tehdä niitä asioita, joita mä haluan tehdä. Ja tää tube on kyllä semmonen, mihin mä haluan keskittyä ja panostaa enemmän, koska tää on siis tää on ihan hauskaa ja mä oon huomannut esim. Kun avaudun mullekin henkilökohtaisista asioista, niin tavallaan mun henkinen taakka pienenee silloin ja oon jotenkin äärimmäisen kiitollinen ja kaikille viesteistä, mitä mä saan ja siitä, että miten mä oon pystynyt vaikuttamaan niin monen muun ihmisen elämään kuitenkin ja miten paljon ihmiset mullekin avautuu omista asioistaan ja pystyy sitten heidän kanssa keskustelemaan, niin se tavallaan auttaa itteekin silloin tavallaan käsittelemään niitä omia juttuja ja mulla on aina tavallaan tapana loppupeleissä olla avoin mun asioista. Olen huomannut, että puhuminen oikeasti helpottaa niin paljon, joten mun kanavalla mä pyrin olemaan mahdollisimman avoin ja myöskin rehellinen mun asioistani ja pyrin olla esittämättä yhtään mitään muuta kuin mitä oon tai esittää, että asiat on hyvin, jos ei oo ja näin poispäin, mutta ei kai mulla tässä nyt mitään muuta löpistävää tähän hätään ole. Kiitos kun katsoit mun videoni ja muista painaa peukkuu pystyyn ja tilata tosta mun kanavaa ja nähdään seuraavalla videolla. Moi!